Tervehdys! Tämä video otsikolla Tietämättömyyden verho aloittaa yhteiskuntafilosofian käsitteitä käsittelevän videosarja. Tässä sarjassa tulen käymään läpi yhteiskuntafilosofian näkökulmasta keskeiset käsitteet, perusteoriat ja niin edelleen. Mutta mistä me puhumme oikein, kun me puhumme tietämättömyyden verhosta? John Rawls oli yhdysvaltalainen filosofi ja Harvardin yliopiston poliittisen filosofian professori, joka kuoli vuonna 2002. Tietämättömyyden verho tulee hänen teoksestaan oikeudenmukaisuusteoria alkukielellä A Theory of Justice. Kyseistä teosta pidetään tällaisen modernin poliittisen filosofian keskeisenä teoksena. Ja itse asiassa John Rawlsia, häntä itseään pidetään yhtenä kaikkein merkittävimmistä 1900-luvun jälkipuoliskon moraali- ja yhteiskuntafilosofeista. Mutta mitä tämä käsite oikein tarkoittikaan? Tietämättömyyden verho on John Rawlsille tällainen ajatusleikki, jonka avulla halutaan havainnollistaa sitä, että kuinka voitaisiin päätyä sellaiseen tilanteeseen, jossa voidaan luoda tällaisen oikeudenmukaisen yhteiskunnan toimintaperiaatteet. Tämä ajatusleikki on sellainen, että kuvitellaan, että meillä on joukko ihmisiä päättämässä siitä, että minkälaisten periaatteiden mukaan yhteiskunnan tulee toimia. Ja tämä tietämättömyyden verho erottaa heidät siitä todellisuudesta, jossa he siellä tulevat elämään. He eivät siis tämän tietämättömyyden verhon takana tiedä sitä, että minkälainen asema heillä siellä tulevassa yhteiskunnassa on, mitä sukupuolta he kenties ovat, ovatko he köyhiä, rikkaita, vaikutusvaltaisia, vähäväkisiä, etnisen vähemmistön kuuluvia, enemmistön kuuluvia, jne. Kun he eivät tiedä, mikä se heidän tuleva asemansa on, puhumattakaan niistä henkilökohtaisista mieltymyksistä, niin he ryhtyvät sitten miettimään, että minkälainen olisi se mahdollisimman oikeudenmukainen yhteiskunta, mitkä periaatteet sitä ohjaisivat. Tältä pohjalta sitten pystyttäisiin rakentamaan oikeudenmukainen yhteiskunta. Oikeudenmukainen yhteiskunta nojautuisi ja perustuisi pitkälti sellaisen, mitä voisimme kutsua reiluksi peliksi. Rawls uskoo, että jos tällaisessa tilanteessa ryhdyttäisiin luomaan sitä tulevaa yhteiskuntaa ikään kuin sokkona, niin rationaalisen prosessin kautta päädyttäisiin seuraavanlaisiin periaatteisiin. Ensinnäkin tällaisessa tilanteessa olisi selvää, että ihmiset haluaisivat, että se tuleva yhteiskunta, johon he asemassa tai toisessa sitten syntyvät elämään, niin keskeinen periaate, ensimmäinen periaate olisi oikeus vapauteen. Jokaisella pitäisi olla oikeus suuriin ja laajoihin perusvapauksiin, turvattuihin sellaisiin, niin kauan, että nämä vapaudet ovat sovitettavissa muiden yhtäläisten vapauksien kanssa. Toisaalta tämän laajan vapauden periaatteen ohella tällaisessa oikeudenmukaisessa yhteiskunnassa puolestaan suhtauduttaisiin erilaisiin asemaan ja taloudelliseen eriarvoisuuteen kytkeytyviin tilanteisiin seuraavalla tavalla. Yhteiskunnalliset taloudelliset eriarvoisuudet ovat sellaiset, että ne on hyväksyttäviä ja niitä voidaan järjestää vain ja ainoastaan, jos kaksi kriteeriä toteutuu. Ensinnäkin taloudellisen ja yhteiskunnallisen eriarvoisuuden on oltava sellaista, että se hyödyttää myös heikoimmassa asemassa olevia. Toiseksi nämä eriarvoisuuden perustana olevat asiat, niiden täytyy olla sellaisia esimerkiksi asemia tai virkoja tai ammatteja, jotka on kaikille avoimia. Opiskelun ja työnteon avulla kenestä tahansa voi tulla sellainen, että hänellä esimerkiksi on korkeammat tulot ja niin edelleen. Toisin sanoen, Rawlsin oikeudenmukaisessa yhteiskunnassa yhteiskunnallinen eriarvoisuus ja taloudellinen epätasa-arvo ovat perusteltavissa ja hyväksyttävissä vain, jos ne hyödyttävät myös huonommassa asemassa olevia, ja ne ovat sellaisia, että kaikilla on näihin asemiin mahdollisuus ainakin periaatteessa päästä.
Poliittisen päätöksenteon näkökulmasta puolestaan tämä yhtäläisen vapauden periaate tarkoittaa sitä, että jokaisella täytyy olla yhtäläiset mahdollisuudet osallistua päätöksentekoon, yhtäläiset mahdollisuudet vaikuttaa siihen, millaisten prosessien kautta lainsäädäntöä annetaan ja niin edelleen. Myöskin se, että meillä on tällainen oikeudenmukainen ja vapaa yhteiskunta, niin luonnollisesti nämä periaatteet täytyy turvata perustuslain avulla. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa.